Okei, no niin. Tervetuloa kaikki tähän Hyvin tekemistä länteen webinaariin ja meillä on tarkoituksena esitellä meidän teemaan liittyviä kehittämiskohteita ja tämä meidän teema on nyt laadukas työpaikalla tapahtuva oppiminen. Ja meidän ryhmässä on seuraavat organisaatiot, eli Raseco, Turun ammattiinstituutti, Seinäjoen koulutuskuntayhtymä SEDU ja Kankaanpään opisto ja Vinnova. Ja se kutsu, jonka linkistä te olette nyt tähän seminaariin osallistumassa, niin siellä on mainittu nämä meidän teemat. Eli me lähestytään nyt tätä työpaikalla tapahtuvaa oppimista laadunhallinnan näkökulmasta ja nostetaan esiin kehittämiskohteita ja mahdollisesti sitten jo tässä vaiheessa kehitettyjä tai käyttöön otettavia työkaluja. Ja nämä teemat on kokonaisuuden hallinta, yritysyhteistyö ja siihen liittyen yrityskartoitukset, työpaikkaohjaajakoulutus ja uudenlaiset toimintamallit. Ja me käydään läpi nämä teemat kunkin organisaation edustajan alustamana ja tämä esitys kestää semmoisen kymmenisen minuuttia ja pidetään sitten aina teeman käsittelyn jälkeen tämmöinen lyhyt mahdollisuus siihen keskusteluun, eli ennen kuin siirrytään seuraavaan teemaan, niin otetaan siihen ne muutamat kysymykset, joita mahdollisesti sitten nousee esiin. Ja tosiaan nyt vielä muistutan sitten, että tämä nauhoitetaan ja varmaan teillä kaikilla on mahdollisuus sitten saada se linkki sitten tähän esitykseen ja voitte sitä sitten myöhemmin vaikka levittää siellä omissa organisaatioissa muillekin. Ja no niin, pitemmittä puheitta, niin siirrytään ensimmäiseen teemaan, eli meillä on tämä kokonaisuuden hallinta ja siirrän puheenvuoron tässä nyt sitten Rasecoon. Kiitos Liisa. Eli täältä Raisioseudun koulutuskuntayhtymästä puhuu Olli Vuorinen ja toimin täällä kehitysjohtajana ja tämä meidän esitys oli rakennettu ehkä tällä tavalla niin kuin top-down periaatteelle, että aloitetaan täältä kokonaisuudesta ylhäältä ja mennään sitten niihin tarkempiin asioita alaspäin. Ja itse asiassa se on ihan luontevaa, että meillä oli nimenomaan tässä hankkeessa oli tämä kokonaisuuden hallinta ja rakentaminen oli se pääosa, että mun tehtäväni on täällä Raisioseudun koulutuskuntayhtymässä koordinoida eri hankkeet niin, että ei tehdä päällekkäistä työtä. Eli se, mihin tämä hanke vaikka loppupäästä, niin joku toinen hanke siitä jatkaa sit eteenpäin. Tuossa kehittämisen haasteita, kun lähdetään katsomaan, niin meilläkin on muutama kouluttaja, opettaja on kommentoinut, että miksi koko aika niin muuttuu, että miksi pitää näin tehdä, niin sitten mä oon aina kysynyt, että mitä näistä kehittämistyöstä me voitaisiin jättää tekemättä. Ja sen jälkeen kyllä on mennyt aika hiljaiseksi. Että tämän homman, mitä me tässä hankkeessa tehdään, niin koko sen isona asiana taustalla tämä ammatillisen koulutuksen reformi, ja sehän lähti nyt hallituksen esityksenä numero 39 tänä vuonna, eli 2017, lähti eduskunnalla eteenpäin, ja kyllä meillä on kova luottamus, että nyt kun se on mennyt hallituksen esityksenä eduskunnalle, niin eduskunnassa rivit pysyy, eli tämä reformi sitten tapahtuu, että se on meidän lähtökohtana ollut. Toisena lähtökohtana meillä oli tämä
2015 tapahtunut kuntalain muutos. Ja me ollaan koulutuskuntayhtymä, eli kuntalaki siltä osin koskee meitä. Ja me ollaan esimerkiksi tehty ihan meidän perussopimus. Meillä on taustalla 6 kuntaa tästä Turun länsipuolelta. Me ollaan uutta perussopimusta tehty ja katsottu, että mitkä on meidän tehtävät. Ja siihen liittyen ollaan tehty uusi hallintosääntö. Ja hallintosäännössä meillä on esimerkiksi määritelty, että mitä tekee kouluttaja, mitä tekee koulutuspäällikkö ja niin edelleen. Ja sitten kolmantena, mikä meillä on taustalla, niin meillä on toimintajärjestelmänä se ISO 9001, mutta meillä on se 2008 mukainen, ja meillä on nyt tänä vuonna tarkoitus, että syksyllä saadaan se 2015 standardin mukaiseksi, ja se on niinku semmoinen tavallaan tosi tärkeä asia meille, että toimintajärjestelmä säilyy auditointina, että meillä on syyskuussa se auditointi. Ja jos seuraava kalvo, Liisa, vaihtaisit meidän se iso ja ensimmäinen asia on toi prosessien kuvaaminen. Siellä on se ensimmäinen, mikä siellä on ylhäällä, se pieni kuva. En tehnyt näistä eri kalvoja, koska meillä prosessit ei ole vielä kunnossa, niin kuin sanottu, niin mä nostan ehkä tässä enemmän nyt näitä meidän kehittämisen kohteita esiin, että mitä me tehdään. Meillä oli siellä taustalla on se ylempänä on ne vanhat. Meillä oli tosiaan erillisiä prosesseja aina, että miten me toteutettiin työvoimakoulutus, ammatillinen peruskoulutus, näyttötutkinnot ja tämä kehittäminen. Nyt meillä on tarkoitus se, että meillä tulee yksi prosessi, mikä näkyy keskellä tässä toisessa pienessä kuvassa, ja tällä hetkellä sen nimi on opetus ja ohjaus. Me saatiin vähän meidän auditoijilta kommenttia, että eikö se ole 2 prosessia opetus ja ohjaus, mutta me nyt ajatellaan, että me nähtäisiin se yhtenä prosessina, ja tässä yhdessä prosessissa toi yhdistyi se, että nyt on yksi tapa suorittaa tutkinto. Ja sitten tätä me lähdetään. Ja sitten siinä pikkukuvassa ehkä se, mikä sen päällä näkyy, niin me todella nyt me kirjoitetaan prosessit siihen muotoon, että meillä jokaisen prosessin alle tulee niin siihen prosessiin liittyvä suunnittelu, toteutus, arviointi ja kehittäminen. Eli me kaikki prosessit nähdään niin sen arvioinnin ja kehittämisen kannalta. Ja sitten tuossakin tulee sen tyylisiin hakeutuminen ja opiskelijaksi ottaminen, niin siellä tulee että yhteishaku säilyy se kerran vuodessa, plus tulee jatkuva haku. Ja nämä prosessit me katsotaan, että ne on sellaisia prosesseja, jossa opiskelija itse päättää, että hän lähtee opiskelemaan. Sitten toisena prosessina meillä on semmoiset prosessit yhdistetään, että jos joku muu tekee päätöksen, esimerkiksi henkilöstökoulutuksessa yritys tekee päätökset, he kouluttaa henkilöstöä. Meillä on ainakin ajatus, että me tämän uuden luvan mukaisesti haetaan työvoimakoulutusta. Ja silloin työvoimakoulutuksessa työvoimavirkailija tai TE-toimiston virkailija tekee sen päätöksen, että tämä henkilö saa lähteä niiden tai oppisopimuksessa myös yritys tekee. Ja nyt tässä vaiheessa me ollaan hyvin paljon katsottu sitä, että miten se prosessi menee ja oltu yhteydessä näihin eri tahoja, ja esimerkiksi mehän ei vielä tällä hetkellä välttämättä edes tiedetä, että tuleeko meille koulutuksen järjestämään lupaa oikeus järjestää sen luvan puitteissa työvoimakoulutusta. Että me ollaan prosessit kehitetään niin, että meillä on se ja me haetaan sitä tuohon meidän lupaan. Mutta vielä ei tiedetä koska ne luvat lähtee hakemaan. Ja sitten tänne me kuvataan taas se, että mitä työtä me tehdään mitä asioita tehdään yhdessä työelämän kanssa. Ja sitten meillä oli samalla tavalla, että tällä hetkellä esimerkiksi meillä on siellä suunnittelussa on se kohta, että miten me haetaan näyttötutkintojen järjestämissopimuksia. Niin jatkossahan, kun ne tulee lupaan nämä mitä tutkintoja meillä on, niin silloin me mietittiin, että laitetaanko me ollenkaan kohtaa suunnittelua, että siellä on ne tutkinnon perusteet ja nämä
vaikka meidän järjestämislupa, niin tällä hetkellä meillä on ajatus se, että kyllä me laitetaan nämä kohtaan suunnittelu, että me nimenomaan lähdetään siitä, että me ei oteta vaan, että on annettuna, että meillä on lupa ja on annettuna, että meillä on tutkinnon perusteet, vaan se kysymys menee, että millä tavalla me ollaan koulutuksen järjestämänä ja kehittämässä tätä tutkintoja ja tutkintojen perusteita yhdessä työelämän kanssa. Niin, että esimerkiksi että me ehdotetaan työryhmiin, jotka miettii tutkintojen perusteet, työelämän edustajia, meidän kouluttajia, me annetaan niistä lausuntoja, me esitetään muutoksia sinne ja niin edelleen. Et me lähdetään siitä, että meidän koulutuksen järjestäjä myös, niin me ollaan kehittämässä näitä tutkintojen perusteet, että ne ei ole pelkästään annettuna. No tästä henkilökohtaistamisesta en oikeastaan puhu enempää, että meillä on toinen hanke, missä henkilökohtaistamista ja osaamisen kehittämisen suunnitelmaa viedään eteenpäin, enkä myöskään niinkään tuosta aiemmin hankitun osaamisen tunnustamisesta. Mutta sitten tuossa osaamisen kehittämisessä, osaamisen hankkimisessa, niin on tämä työpaikalla järjestettävä koulutus, niin sen alla mulla on tummennettuna nämä oppisopimus ja koulutussopimus. Niin nämä on semmoiset, jotka ajatus, että tämän hankkeen aikana meillä on saatava mallit näistä. Tietysti toi henkilökohtaisen osaamisen kehittämisen suunnitelma, se on myös se mistä tulee malli, mutta se tulee toisen hankkeen kanssa. Että tässä meillä on tämä vuosi aikaa miettiä, että minkälaisia sopimuksia me tehdään sitten työpaikkojen kanssa. Että niistähän on osa siitä, että asetuksella tarkennetaan myöhemmin. Mutta ajatus, että tämän hankkeen kautta me luodaan niin, että meillä on mallit nämä sopimuksen käytössä. Meillä on muutenkin se ajatus tavallaan, että nyt me ollaan tehty sitä jakoa, että kun ollaan mietitty, että meidän eri työtehtäviä, että näiden prosessien lisäksi, se tulee tuossa itse asiassa seuraavalla kalvolla esiin, niin näiden työtehtävien lisäksi, tai prosessien lisäksi, niin me ollaan mietitty, että minkälaisia työtehtäviä kuuluu kenellekin ja mitkä meillä olisi niitä rooleja tai vakansseja. Meillä on se ajatus, että meillä on niin kuin opettaja tai kouluttaja ja hänellä kuuluu ihan normaalisti nämä niin kuin osallistuu opiskelijan hakeutumiseen, osallistua henkilökohtaistamiseen, osaamisen hankkimiseen, arviointiin, osallistua työpaikalla tapahtuvaan yhteistyöhön ja siellä ihan sen lain mukaisesti niin me nimetään ne henkilöt, jotka Rasekon puolesta allekirjoittaa sit näitä henkilökohtaisia osaamisen hankkimisen suunnitelmia. Sehän on sopimus ja asiakirja, joka sitoo myös meitä, että me sitoudutaan toteuttamaan, niin lähdetään, että meillä on ne nimetyt henkilöt, jotka tekee sitä. Sitten meillä on ajatus, että meillä on vastuukouluttajia. Ja eli otanko jo seuraavan kalvon? Ei kannata ihan vielä, että mä käyn tästä yhden asian. Eli meillä on vastuukouluttaja, joka ottaa pitkälti vastuun siitä, että meillä nämä ihmiset todella valmistuu, on se sitten aikuisryhmä tai nuorisoryhmä. Ja sitten on koulutuspäälliköt. Ja meillä on ajatus taas, että koulutuspäälliköt työpaikoilla konkreettisesti tekee niitä yhteistyösopimuksia. Ja tuossa tulee myöhemmin, että minkä tyylisiä tai että voidaanko käyttää vaikka Primus, meillä on Primus Vilmasen järjestelmä, niin jos me sinne kirjataan ne työpaikat, niin sieltä pitäisi löytää kaikki ne työpaikat, joiden kanssa meillä on sopimus, että siellä voi tapahtua tätä oppimista. Eli ensimmäiseksi viedään sinne Y-tunnuksille työpaikat, ja sitten sen jälkeen voidaan tehdä näitä muita sopimuksia, henkilökohtaisia suunnitelmia. Eli meillä on tarkoitus näillä rooleilla ja prosesseilla ratkaista, että myös tarkentaa, että kuka saa tehdä ja mitä saa tehdä. Sitten oikeastaan tuosta osaamisen osoittamisesta ei sen enempää, mutta tuon osaamisen arviointikohdan, tämän kalvon vimpa, niin siinä mä olen yrittänyt tavata nyt tätä uutta hallituksen esitystä aika paljon, niin mä en löytänyt sieltä esimerkiksi opetussuunnitelman käsitettä. Tähän saakka me ollaan tehty opetussuunnitelmia ihan sillä nimellä, että on pitänyt tehdä. Mutta sieltä tuli tämmöisen osaamisen arvioinnin kohdalta, että koulutuksen järjestäjä laati osana laadunhallintajärjestelmänsä suunnitelman osaamisen arvioinnin toteuttamisesta tutkinto- tai koulutuskohtaisesti.
Meillä on tällä hetkellä ajatus, että me tehtäisiin tutkintokohtaisesti ja käytäisiin siinä yhdessä työpaikkojen kanssa, että miten nämä asiat osoitetaan työpaikoilla ja mitkä olisi poikkeus, että mitä osoitetaan sitten mahdollisesti oppilaitoksissa. Mutta tästäkin on se kysymys, että jos olisi vaikka sitten jossain vaiheessa keskustella tai saadaanko me opetushallitukselta tietoa, että tuleeko tähän joku mallisuunnitelma tai joku pohja tai onko se pelkästään sitten, että me itse mietitään sitä, että minkälainen se on toi. Nyt voisi ottaa seuraavan kalvon. Tuike ilmoitti, että oli ongelmia kuulemisen kanssa vähän, että toivottavasti muille ei ole toi. No, sitten kun me nämä prosessit oli yksi, niin sitten me lähdetään tavallaan näitä kehittämisen kohteita, niin meillä oli tosiaan, että nyt 1.8.2017 lähdetään, että meillä olisi uusi organisaatio tehtynä. Ja siellä me oltaisiin katsottu opettajaa, no meidän aikuispuoli tahtoo, että se käyttää sitten kouluttaja nimeä, että se me sallitaan, mutta meillä olisi katsottu ja hallintosäännös käyty läpi, mitkä on opettajatehtävät. Sitten täsmennetään, että mikä on tämä vastuuopettaja, että miten hänelle kuuluu. Me tehtiin myös päätös nyt, että me vuoden meillä on tutkintovastaavia, koska tutkintotoimikunnat jatkaa vuoden sinne 2018 heinäkuun loppuun, niin silloin meillä on tutkintovastaavat, käy toimikunnan kanssa ne kaikki asiat ja jutut, että varmasti tulee sinne ja siirtymäaika hoidettu. Mutta sen jälkeen meillä on ajatus, että nämä tutkintovastaavan tehtävät siirtyy tällä vastuuopettajalle, joka olisi se opettaja, joka kun meillä tulee henkilö opiskelijaksi, niin jos hänellä on tavallaan tutkintotavoitteena tai tutkinnon osa, niin vastuuopettaja, johdattaja vie hänet sitten siihen tavoitteeseen. Sitten meillä on koulutuspäälliköt ja rehtorit. Ja näihin on sitten, meillä on semmoinen, me puhutaan roolikehästä, että mitä toimia esimerkiksi, että minkä tyyliset, me ollaan opettajalla kuuluu tämä niin kuin opettamisen ohjaamisen lisäksi vaikka se osaamisen arviointi ja kehittäjän tehtäviä ja sitten näihin, kun meillä on, että mitä tehtäviä kuuluu, niin niitä ollaan tarkennettu, että minkä tyylisiä asioita ja sitten siihen liittyen, että minkälaisia koulutuksia ja osaamista hän tarvitsee ja siihen meillä sitten liittyy vielä se, että minkälaisia päätöksiä hän voi tehdä. Aika monesti esimerkiksi opettajille ne päätökset voi olla, kyllä hän on arviointipäätöksiä tekemässä, mutta hän tekee vaikka esityksen tietystä asiasta koulutuspäällikölle, joka päättää, että sehän on hyvin niin kuin, voimakasta päätösvallan käyttöä sen, että tekee sen esityksen, koska aika usein sen esityksen mukaan sitten mennään eteenpäin. Ja sama mietitään näitä, että miten me resursoidaan, että meillä on taas siinä prosesseissa, tuossa kohdassa on resursoinnissa, niin me lähdetään ensimmäiseksi, että resursoidaan vastuuopettajille tietty määrä sitä ohjausta, että he pystyvät aidosti ohjaamaan ja katsomaan, että nämä suoritetaan niitä tutkintoja ja sitten sen jälkeen katsotaan seuraava vaiheen, sitten resursoidaan kouluttajille niitä opetus- ja ohjaustunteja, että miten he esimerkiksi taas vie sitä ammattitaidon ja osaamisen hankkimista eteenpäin. Sitten meillä on iso asia toi opetus- ja ohjaushenkilöstön osaamisen kehittäminen. Sitäkään oikeastaan tässä en sen enempää ajatellut sanoa, että se menee meidän muiden hankkeiden ja meidän sen henkilöstön kehittämisen kautta. Ja sitten se yhteistyö työpaikkojen kanssa, niin tässä vaiheessa nyt, että heti kun se laki menee läpi, niin silloin me lisätään tiedottamista työpaikoille. Tässä vaiheessa, kun laki on vasta valmisteltu, niin me ollaan katsottu, että meidän johto ja meidän päättäjät, eli luottamushenkilöt, on tietoisia, mitä tehdään ja missä vaiheessa haetaan lupaa ja mihin tämä menee. Ja nyt kun me ollaan myös opettajille henkilökunnalla tiedotettu tästä jonkin verran, ja nyt meillä on esimerkiksi koko henkilöstön tiedotustilaisuus ensi viikon keskiviikkona. Mutta taas me ei olla kauhean paljon vielä tiedotettu työelämälle, ei olla opiskelijoille eikä heidän huoltajilleen.
Et nyt sitten kun reformi menee läpi, niin sitten alkaa tämä tiedotus ja yhtenä isona asiana on tiedotus työelämälle. Sitä me ollaan Varsinais-Suomessa tehty koulutuksen järjestäjät yhdessä tämmöisen Laakeri-hankkeen kautta, jonka kautta ollaan myös työpaikkaohjaajia koulutettu. Sekin oli lainsäädännössä mun mielestä hyvä, että nyt se on selvästi työpaikkaohjaaja, että ei ole enää eri nimeä oppisopimuksessa ja eri nimeä täällä ammatillisessa koulutuksessa, vaan on sama henkilö täällä työpaikkaohjaaja. Ja sitten me myös aloitetaan opiskelijoille ja huoltajille tiedottaa tästä enemmän, että mitä tämä reformi tarkoittaa, että nämä siirtymäsäännöt on yksi hyvin tärkeä asia, että kaikki tietää, sekä opiskelijat, opettajat, koulutuspäälliköt, rehtorit, että millä tavalla aina henkilö sit saa suorittaa sen tutkinnon loppuun. Että tässähän tulee aika monta tai itse asiassa 3 kertaa, kun tutkinnon perusteet uudistuu, eli nyt 4 kertaa, jos me otetaan tämä päätetty jo 1.8. tänä vuonna, 1.1. ensi vuonna, 1.8. ensi vuonna, 1.1.2019. Eli tuo tiedottaminen on semmoinen, mitä sitten lisätään. Ja sitten meillä on samalla tavalla, että työpaikkakartoitukset, mistä ihan laista otin, että katsotaan minkälainen on se tuotantopalvelutoiminta, työvälineet, mikä siellä on pätevä henkilöstö, onko siellä henkilöstö niin pätevää, että sinne voi mennä erityisopiskelija, maahanmuuttajat, että heillä on se riittävä ohjausosaaminen. Mutta sitä me tehdään itse asiassa toiseen hankkeen puitteissa, enkä sen enempää, kun se on muiden teemana tässä hankkeessa. Tässä oli lyhyesti alustukseni, että nyt kysymyksiä ja kommentteja. Ihan vapaasti sieltä käytätte puheenvuoroja tai kysytte Ollilta. No, täällä on Tuike Kankare Turun ammatti-instituutista, niin ihan vaan sellainen, että aika paljon samoja asioita me tietenkin mietitään tällä hetkellä kuin tekin, että ihan samoin linjoilla ollaan. Ja tämä nyt on aika oleellista nyt katsoa nämä resurssit ja nämä toimenkuvat uudelleen. Se on aika keskeistä, että päästään taas eteenpäin suunnittelussa ja prosessikuvauksissa ja näissä. Kyllä, juu, näin. No niin, tietenkin tämä oli tämmöinen laaja-alainen johdanto, että varmaan kysymyksiä voi myöhemminkin sitten tulla näihin liittyen, mutta että siirrytäänpä nyt seuraavaan teemaan ja meillä on siellä nyt sitten yritysyhteistyö, yrityskartoitukset ja nyt mä annan puheenvuoron Turun ammatti-instituuttiin. Joo, hei, eli täällä on Tuike Kankare Turun ammatti-instituutista. Mä toimin täällä kehittämiskoordinaattorina ja mä kerron nyt enemmänkin sellaisesta, mitä me on tehty sen eteen, että meillä on tämä asiakaslähtöisyys lisääntynyt meidän yritysyhteistyössä. En kerro niinkään siitä, mitä me tällä hetkellä tässä hankkeessa tehdään. Eli meillä on ollut tämmöinen laatumittarihanke aikaisemmissa hankkeissa ja samantyyppistä toimintaa on kehitetty silloin samanaikaisesti myös Rasekossa ja Saloseudun koulutuskuntayhtymässä, mutta mä kerron nyt tästä meidän näkökulmasta, että miten me toimittiin. Me toimittiin jokainen oppilaitos silloin vähän eri tavalla ja myös vähän siitä, että mitä me saavutettiin tämän tyyppisellä toiminnalla. Ja sitten mä kerron myös keissinä meidän tämmöinen asiantuntijarinkitoiminnasta. Mutta tosiaan tässä laatumittari esimerkissä, niin meillä oli tavoitteena ja toteutuikin se, että me haluttiin kehittää mittari, jolla yritykset voi paremmin hyötyä siitä koulutuksesta, mitä me heidän kanssa järjestetään. Ja he saa siitä myös faktatietoa, ihan numerotietoakin, että onko tavoitettu niitä tavoitteita, mitä yritys on sille koulutukselle asettanut. Eli tässä oli tavoitteena se, että yritys enemmän suunnittelee meidän kanssa sitä, että mihin tarpeeseen he
tarvitsee sitä koulutusta, mikä heidän toiminnassa tulee kehittyä, jotta se koulutus myös kehittää sitä yritystoimintaa, mitä henkilöstön tarvitsee oppia tämän koulutuksen aikana, jotta tavoitteet toteutuu, ja miten sitä osaamista tullaan sitten tosiaan hankkimaan tämän koulutuksen aikana. Ja samalla me haluttiin ilman muuta myös kehittää meidän oppilaitoksen tätä asiakaslähtöisyyttä ja vahvistaa yritysten kanssa tehtävää yhteistyötä. Ja seuraavassa diassa on ensimmäinen esimerkki siitä, että miten me on tätä lähdetty sitten ratkomaan tätä laatumittarityötä. Ja tämä ensimmäinen esimerkki kertoo siitä, että meillä on ollut ihan tämmöinen peruskoulutus, mitä me on lähdetty markkinoimaan. Eli on koulutus suunniteltu ja markkinoitu niin kuin perinteisesti, ja sinne on saanut kuka tahansa sitten ilmoittautua ja on tehty valinnat ja koulutus on sitten alkanut. Eli tuossa on tässä on nyt toinen dia. Mä oon mennyt toisin päin. Käydään tämä sitten ensimmäiseksi läpi. Eli tämä on sellainen, että kysyntälähtöinen koulutus. Tämä on sellainen tapaus, mikä on parempi, mitä mä äsken aloin selittämään. Eli tämä on kysyntälähtöinen koulutus, ja tällä on ollut sellainen tausta, että ennen kuin me on lähdetty suunnittelemaan koulutusta, niin me on tehty tämän yrityksen kanssa oikein kunnon kartoitus siitä, että mitä siellä yrityksessä tulee tapahtua ja mihin tarkoitukseen he haluavat sen koulutuksen ja ketä he lähtee kouluttamaan siellä työpaikalla. Et me on ihan työnantajakyselyä tehty ja osittain myös opiskelijoilta kysytty, että mitä he ajattelee siitä koulutustarpeesta ja mitä osaamista he ajattelee, että he tulee tarvitsemaan, jotta yrityksen ne kehittämistavoitteet saavutetaan. Ja näiden kahden kyselyn yhteissummana on sitten lähdetty lähinnä työnantajapainotteisesti luomaan sitten niitä mittareita, joilla sitten pystytään oikein konkretisoimaan, että ei ole mututuntumalla se, että miten se koulutus toteutti niitä tavoitteita, mitä haluttiinkin, niin on luotu sellaisia mittareita sitten. Eli yritys on lähinnä itse saanut päättää sen, että onko heillä euromääräisiä tavoitteita, mitä he haluavat, että mitkä paranee, että on hävikkiä vähemmän tai asiakaspalautteet paranee. Ja ne on saanut vaikka määritellä sen, että kuinka monta prosenttia asiakaspalautteiden tulee parantua tai näin. Ja vasta tämän tyyppisen toiminnan jälkeen on lähdetty sitä koulutusta kunnolla suunnittelemaan, ja sitten on pidetty niitä koulutuspäiviä, ja sitten koulutusten aikanakin niin sitten on työnantajat olleet siinä mukana ja voineet sitten seurata, onko mittaritiedot parantuneet jo sinä aikana, kun koulutus on ollut, ja mihin suuntaan koulutuksen pitäisi sitten kehittyä, jotta se tuottaisi niitä tuloksia paremmin, mitä on odotettu. Ja sitten on koulutusta edelleen jatkettu. Ja tämä koulutusten pituudet on sitten ollut yrityskohtaisesti ja tavoitekohtaisesti sitten niin pitkiä kuin on ollut tarve. Katsotaan, mikä on seuraava kuva. No niin, eli tässä oli mennyt painovirhe paholainen, että on päinvastoin, että tämä on nyt varmaan se tarjontalähtöinen. Joo, juuri näin. Mutta ei mitään, ja tämä on tämä toinen esimerkki, jolloin on ihan semmoinen peruskoulutus, mihin on kuka tahansa saanut sitten tulla, ja ei ole mitenkään yrityskohtainen koulutus, vaan siellä on yksittäisiä opiskelijoita, ja siinä on sitten kartoitettu koulutuksen alkamisen jälkeen niin niitä opiskelijoiden omia tavoitteita sille koulutukselle, ja lisäksi on sitten lähdetty työnantajilta kysymään, että mitä heillä on tavoitteita, ja vertailtu sit niitä ja onko ne ollut sit samansuuntaisia vai ei. Ja sen perusteella on lähdetty luomaan niitä mittareita sen yrityksen kehittymisen näkökulmasta. Ja sen jälkeen on sitten myös vähän seurattu sitä, että onko yksittäisen yrityksen kehittämistavoitteet saavutettu sitten matkan varrella. Ja tämä koulutus ei tietenkään ole ihan niin systemaattinen ja
on valtavan paljon työläämpi oppilaitoksen näkökulmasta, mikä on yrityksen oma koulutus. Eli tämä vaatii opettajalta aika paljon enemmän aikaa ja resursseja, ja sitten koulutusta ei välttämättä pystytä ihan samalla tavalla suunnittelemaan ja kehittämään koulutusaikana, kun siinä on useamman työnantajan tarpeita. Eli tuo ensimmäinen esimerkki, kun käytiin läpi, niin siinä pystytään tosiaan sen yrityksen näkökulmasta viemään se koulutus alusta loppuun läpi. Ja jos mä mietin sitä, että mitä tämä toi meille ja yrityksille, tämän tyyppinen työskentely, niin ilman muuta se toistaa systemaattisuutta siihen koulutukseen. Meidän opettajien koulutussuunnittelu sai uutta pontta siihen, ja matkan aikana tosiaan arvioitiin ja muutettiin niitä suunnitelmia. Meille syntyi pitkäaikaisia kumppaneita, eli alkutavoitteena meillä oli, että tässä olisi noin PK-sektorit meidän asiakkaina, mutta lopputulema oli se, että meillä oli aika isoja työnantajia ja on edelleenkin isoja työnantajia, jotka lähti tähän, että me on päästy osaksi heidän henkilöstöosaamisen johtamisen kehittämiseen mukaan. Ja samat kumppanit meillä on edelleen tässä ja samantyyppisesti toimitaan. Eli meillä on noin 3-4 vuotta tämä ollut nyt muutaman yhteistyökumppanin kanssa olemassa ja hotelli- ja ravintola-alan koulutuksissa. Et muut alat ei tähän ole silleen lähtenyt. Me ei kyllä yritettiin sosiaali- ja terveysalallakin, mutta me ei silloin saatu, eikä ole vieläkään saatu muun alan yrityksiä tähän mukaan. Ja se, mikä hyöty sitten kouluttajan näkökulmasta oli tässä, niin työnantajat tosiaan huomasivat sen, että koulutuksella ei saavuteta niitä tuloksia, jos heidän työntekijänsä käy vaan meillä oppilaitoksessa, vaan sitten tässä tuli semmoinen elementti esille, että mitä enemmän se työnantaja sitoo sitä koulutusta sinne työpaikkaan ja yrityksen kehittymiseen, niin sitä parempia tuloksia saadaan sillä koulutuksella. Eli tämä on todellakin meidän yhteistyötä. Joo, ja sitten oikeastaan toi myös uskottavuutta siihen, että kyllä oppilaitokset pystyy olemaan mukana siinä yrityksen kehittämisessä. Eli tämä oli tämä ensimmäinen tapaus, mitä mä halusin tästä tuoda esille, ja sitten mä voisin mennä tuohon asiantuntijarinkiin ja esitellä sitä hetken aikaa, ja sitten voi kysellä muutaman kysymyksen, jos haluaa. Eli meillä on tämmöinen asiantuntijarinki toiminta yhdellä alalla, eli se on täällä meidän kiinteistöpalvelualalla. Ja tämä asiantuntijarinki voi yhtä hyvin olla nimeltään ohjausryhmä tai neuvottelukunta tai mitä muissakin organisaatioissa on, mutta tämä asiantuntijarinki nimenä on ollut aika osuva. Me on saatu mukavasti tähän työelämän edustajiin mukaan ja he tuntevat itsensä arvokkaaksi, kun heidät on pyydetty asiantuntijarinkiin. Meidän asiantuntijarinki on tässä kiinteistö- ja palvelualalla tullut niin, että tämä opettaja on valinnut sellaisia rinkin jäseniksi, jotka ovat käyneet meillä perustutkinnon, ammattitutkinnon ja erikoisammattitutkinnon tämän alan tarjonnasta. Ja heillä on kaikilla sitten aika vankka kokemus siitä, että mitä tämä tutkinto sisältää, mitä se edellyttää siellä työelämässä, ja he tietää, miten sitä arvioidaan, he tietää nykyisen näyttötutkintojärjestelmän, mikä tietenkin on tässä poistumassa, mutta he kuitenkin on tosiaan asiantuntijoita. Ja sitten tässä tämä rinki tapaa tarvittaessa, ehkä maksimissaan 4 kertaa vuodessa, useimmiten vähemmän. Ja siellä tosiaan suunnitellaan niitä koulutuksia, niiden toteutuksia ja arviointeja ja perehdytään kriteereihin ja näin. Ja he saa tosiaan vaikuttaa sen koulutukseen ja on paljon mukana siinä matkan varrella. He toimii työpaikkakouluttajina ja arvioijina. Ja tämä on lisännyt myös meidän tämmöistä yhteistyötä tämän yritysten kanssa ja tosiaan on löytynyt näitä työssäoppimispaikkoja aika paljon mukavammin ja myös tämä on auttanut meidän opiskelijoiden rekrytoinnissa. Eli tämä on lisännyt työllistymistä näillä aloilla. Tässä oli nämä mun esimerkit ja
Jos on jotain kysyttävää, niin saapa kysyä. Olkaa hyvä. Mä ainakin kommentoisin suoraan tähän asiantuntijarinkiin, että kuulostaa tosi hyvältä ja olisi hienoa, jos se idea leviäisi nyt muillekin aloille ja varmaan tämä nimi ehkä on semmoinen, se ei ole liian tämmöinen byrokraattiselta kalskahtava, eli jos ajattelee näitä, että ammatillinen neuvottelukunta tai tämmöisiä niin kuin muodollisempia nimiä, niin se voi niin kuin jopa karkottaa joitain yrityksiä osallistumasta. Joo, he on otettuja, että he saa olla tässä mukana kyllä. Salosta kanssa kommentti, että meillähän toimii jaostot, mutta just tässä pohdittiin, että osa jaostoista toimii tosi hyvin ja just se, että saadaan niin kuin todella niin kuin vuorovaikutteista, että on harjoittelupaikkoja, työssäoppimista, saadaan opetuksen suunnitteluun apua, mutta just tämä asiantuntija nimikkeen muuttaminen ja ehkä vähän vielä semmoista piristysruisket siihen nyt kun jaostot sit meilläkin menee uusiksi, niin voisi taas olla, mutta et ne on tosi oleellisia niin kuin tässä koko toiminnan suunnittelussa kyllä meilläkin ollut. Joo, ja mun mielestä tähän voisi ottaa kytkennän tähän ennakointiinkin, eli että tämmöinenhän ryhmä voisi olla tosiaan hyvä niin kuin ennakoimaan tulevaisuutta ja näkemään niitä sen toimialan kehitystrendejä ynnä muuta. Se viesti menee sitä kautta nopeammin sinne oppilaitokseen. Kyllä, näin on. No niin, kiitos Tuikelle ja Kiitos. nyt me siirrytään sitten Sedun osuuteen tässä teemassa, eli sieltä osaamistarvekartoitus. Eli Satu Maarit sivulla Sedusta. Hyvää iltapäivää. Meillä on tässä Sedun osuudessa hyvin tekemistä Länteen hankkeessa. Kaksi tämmöistä. Me tehdään ensiksi osaamistarvekartoitus, josta mä tuun nyt teille kertomaan. Ja sitten me myös päivitetään työpaikkaohjaajakoulutusta, josta Ilkka kertoo teille sitten vähän myöhemmin tässä webinaarissa lisää. Eli tämä osaamiskartoituspilotti me tullaan tekemään yhteen yritykseen tämmöisellä C&Q Education menetelmällä, joka on tarkoitettu ihan osaamistarvekartoitusten tekemiseen. Tämä pilotti toteutetaan haastattelulla ja siinä selvitetään yrityksen osaamistarpeita tietyltä ammattiryhmältä tai voidaan valita muutama ammattiryhmä. Me haastatellaan työnantajan edustaja, henkilö, joka tietää, mitä osaamista yrityksessä pitää olla. Tässä kartoituksessa on 8 pääkysymystä, eli teemoja, joiden takana on sitten myös osaksi tarkentavia kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys liittyy organisaation tällä hetkellä edellyttämään osaamiseen, eli mitä osaamistarpeita pitäisi olla esimerkiksi yrityksen lähihoitajilla. Ja toiseksi sitten taas kartoitetaan tulevaisuudessa tarvittavaa osaamista. Näiden jälkeen selvitetään, miten tulevaisuuden osaamista hankitaan. Esimerkiksi nykyisen henkilöstön välittömät lisäosaamistarpeet, mitä osaamista edellytetään rekrytoitavalta henkilöstöltä, onko yrityksessä kiinnostusta tai tarvetta tutkintoihin johtavaan koulutukseen, onko alihankinnan tarvetta. Ja sitten 7. pääkysymys niin kuin liittyy työpaikalla tapahtuvaan oppimiseen, eli minkälaista osaamista edellytetään työssäoppijoilta. Ja tämä 8. kysymys taas kartoittaa sitten, että jos yritys on rekrytoinut vastavalmistuneita, niin heidän osaamispuitteita. Näiden valmiiden kysymysten lisäksi on mahdollista tähän tehdä omia asiakaskohtaisia lisäkysymyksiä. Ja tokikaan näitä kaikkia 8 pääkysymystä ei tarvitse käydä läpi, että niistä voidaan valita esimerkiksi 4 ensimmäistä tai sitten voidaan keskittyä tähän työpaikalla tapahtuvaan oppimiseen ja sen kartoittamiseen. Tässä haastattelussa käytetään haastattelulomaketta
johon nämä vastaukset kirjataan, ja sitten ne myöhemmin siitä siirretään järjestelmään. Tästä annetaan raportti sille työnantajan edustajalle tarkistettavaksi, että siihen on nämä kaikki osaamiset kirjattu, jonka jälkeen sitten taas työnantajan edustaja arvioi tämmöisellä 5-portaisella asteikolla, miten merkittävää tämä kunkin osaamisalueen hallinta on siinä kyseisessä ammattiryhmässä. Ja sekä tekee sitten tämän lisäksi vielä tämmöisen osaamistason määrittelyn myös 5-portaisella asteikolla. Eli onko sen ammattiryhmän keskimääräinen osaamisen taso vaikka somen käytössä millä tasolla. Sitten näitä raportteja tästä järjestelmästä saa PDF-muodossa. Sieltä on myös rajapinta esimerkiksi CRM:ään. Raportteja saadaan yritykselle, sen yrityksen omista näistä osaamistarpeista, sekä myös yrityskohtaisia ja yritysryhmien tietyn ammattialaryhmän kuiluanalyysejä, että osaamista pitäisi olla näin paljon, mutta sitten osaamista ei ole kuitenkaan, että sinne tulee näitä käppejä. Raportteja saadaan myös tehtyä esimerkiksi alueellisesti yrityksistä ja yritysten osaamistarpeista, tietyn alan yrityksistä. Sitten se, mikä tavoite meillä nyt on tässä osaamiskartoituksen tekemisessä, niin tietenkin syventää asiakassuhteen ja yritysyhteistyötä ja löytää näihin mahdollisiin osaamistarvekapeikkoihin tai kuiluihin sitten ratkaisua, tarjota niihin esimerkiksi koulutusta. Nyt me tehdään ensiksi tämä ammattialakohtainen pilotti, jonka jälkeen tehdään sitten ratkaisut tästä jatkosta. Toki tämänhetkinen ajatus on se, että me tultaisiin tarjoamaan tätä palvelua meidän VIP-asiakkaille. Tämä lyhkäisyydessään tästä tulevasta osaamistarvekartoituksesta. Olisiko jollain kysymyksiä tai kommentteja? No, me varmaan kuullaan sitten ainakin siellä valtakunnallisessa seminaarissa niin jotain kokemuksia sitten tästä pilotista. Että palataan ikään kuin uudestaan näihin tuloksiin. Joo, palataan, koska me ei ole vielä ei ole tätä toteutettu, että se on nyt vasta tulossa, että sitten toki kerrotaan. Okei, no niin, kiitos Satu-Maarit, ja tosiaan esitykset jatkuu Sedun toimesta, eli siirrytään tähän teemaan työpaikkaohjaajakoulutus, ja sieltä sitten erilaisia tapoja suorittaa tämä TPO-koulutus. No niin, päivää. Kuuluuko ääni? Kyllä kuuluu. Joo. Pelli Silkka selvaikuskoulutuksesta ja täällä vastannut aikaisemman hankkeen myötä ja nyt sitten ilman hanketta näistä työpaikkaohjaajakoulutuksista. Ja siinä on vähän mitenkä on tehty ja sitten vähän mitä suunnitellaan myös tehtäväksi. Eli hankkeen aikana on tämmöinen kuin opettaja työelämäjaksolla, ja sen työelämäjakson aikana se alan opettaja koulutti samalla työpaikkaohjaajaksi siellä niitä opiskelijan ohjaajia. Ja mä olin itse aikuiskoulutuksen puolelta, mutta tämä opettaja, joka työelämäjaksolla oli niin sanotusti nuorisopuolelta. Ja siinä päästiin äärimmäisen hyvään yhteistyöhön sen työelämän kanssa, koska opettaja oli työelämäjaksolla vei sitä omaa alaansa ja sitä koulutusta kouluun, tätä meidän byrokratiaa, mutta tätä kieltä ja semmoista sinne työpaikalle, ja sitten perehdytti samalla sen työpaikkaohjaajan siinä, kun oli jopa opiskelija vielä yhtä aikaa ohjattavana sillä työpaikkaohjaajalla. Ja hän sai siihen sitten, kun koki, että ei välttämättä ole sitten
tarpeeksi perehtynyt siihen työpaikkakoulutusmateriaaliin, niin pieni valmennus sitten myös siihen koulutusmateriaaliin ja sitten sai itse muokata sitä ihan täysin oman näköisekseen. Ja se oli toisaalta taas kauhean, jokseenkin vähän raskaskin, mutta kyllä oli niin kuin hyvä tapa suorittaa sitä työpaikkakoulutusta, jolloin se poiki paljon muutakin, nimenomaan mitä aikaisemminkin tässä on sanottu, lisää työssäoppimispaikkoja, yhteistyötä sen yrityksen kanssa muullakin tavalla kuin työpaikkakoulutuksen kautta. Että se oli hyvä tapa mutta niin melko raskassuutuinen ehkä. Sitten on ihan näitä lähiopetuksessa 2 kertaa vuodessa pidetään tällä hetkellä sellaisella nimikkeellä kuin oppisopimusopiskelijan työpaikkaohjaajakoulutuksia, peruskoulutuksia, jossa pohjana on tämä 3 opintoviikon pohja, mutta se tosiaan tiivistetään tosi lyhyen, että se ei meillä kestä kuin 2 iltapäivää ja mahdollisia pieniä tehtäviä siinä sitten mukana. Ja se on taas se, että vaikka eletään tätä webinaaria ja digiloikan aikaa, niin se on kumminkin koettu melko tärkeäksi se semmoinen lähiopetus. Siinähän etuna tietysti on se, että siellä on eri tasoisia, eri työpaikalta olevia työpaikkaohjaajia mukana ja saa sitä vertaistukea ja semmoista samalla siellä ryhmässä. Sitten eri koulutusalat järjestää arvioikoulutuksia, mikä on niin kuin ehdoton tuki tähän äsken mainittuun lähiopetuksesta tapahtuvaan työpaikkaohjaajakoulutukseen. Eli se on niin kuin siellä minun toimesta, kun ei pysty edustamaan tiettyä alaa siellä koulutuksessa, niin on puhuttu arvioinnista yleisellä tasolla ja palautteen ja näistä asioista, mutta sitten näissä alakohtaisissa arviokoulutuksissa, niin se on ollut sitten sitä itseänsä, eli saanut vielä varmuutta siihen arviointiin sillä omalla alallaan. Ehdoton suosittelu aina minulla tästä arviokoulutuksesta. Sitten ollaan rakennettu videoita, toki ohjaan.fi-sivuilla on myös videoita, mutta halutaan myös niin kuin ehkä meidän äänellä ja kuvilla sitten taas jonkinlaisia videonpätkiä tehdä, mitä voi sitten niin kuin vaikka sen lähiopetuksen tai millä tavalla että haluaakaan suorittaa se työpaikkakoulutuksen niin tueksi sitten muistin virkistämiksi semmoisen videopätkiä sitten, mistä voi katsoa, mistä siinä olikaan kyse. Ja ne pilkotaan sitten vähän niin kuin aihekohtaisesti, ehkä aika pieniinkin pätkiin. Suunnitteilla on tämmöinen mentorointiohjelma työpaikkaohjaajille tai työpaikkakouluttajille. Ja toki mikä mentorointiohjelmassa on tarkoituksena yleensäkin niin kokenut työpaikkaohjaaja sitten mentoroi vähän tätä noviisimpaa työpaikkaohjaajaa sitten. Ja tämä on suunnitteilla, ei ole vielä lähtenyt käyntiin, että ehkä sitten jos siellä loppuseminaarissa sitten, niin tästä voisi villoja kertoa sitten, jos niitä on, ja varmasti on. Ja sitten mahdollisesti myös tämmöistä verkkopohjaista tuon lähiopetuksen lisäksi ja tueksi sitten muutakin kuin ihan katsottavaa videota, niin on ajatuksissa, mutta se on nyt sitten kysymysmerkillä. Tämmöisiä on, mitä on meneillään ja vähän suunnitteilla. Ja varmasti näitä tehdään muuallakin ja silloin aikanaan kun hankkeessa olin, niin samantyyppisiä ajatuksia on monella koulutuksen tarjoajalla. Mutta mennäänpä siihen seuraavaan diaan sitten. Yes, eli tässä hankkeessa, millä mukaan lähtenyt, niin Olli siinä alussa otti jo kantaa tähän reformiin ja sitä mekin tässä niin kuin odotellaan, että kuka sen viimeisen sanan nyt sanoo, että mitä me kerrotaan sitten työelämälle, opiskelijoille ja muille, niin meidän tarkoituksena on päivittää tämä työpaikkaohjaajakoulutuksen materiaali nyt sitten vastaamaan tätä uutta tulevaa. Ja sitten myös se, että
kerrotaan työelämään vaan se tarvittava. Eli siinähän on paljon semmoista asiaa, joka niin kuin vaivaa tai tuottaa vai päänvaivaa meille koulutuksen järjestäjille, niin ei puhuta niistä vaan se, mitä se tarkoittaa työelämälle, työpaikkaohjaajalle ja siihen opiskelijaan, joka liittyy siihen työpaikalla tapahtuvaan oppimiseen. Ja mutta toisaalta voisi ajatella, että se reformin myötä asiat selkeytyy. Eli on se työpaikkaohjaaja, se ainut nimike, ei siinä tarvitse sekoilla enää yksi tapa suorittaa se tutkinto, on 2 sopimusta, koulutussopimus sekä oppisopimus. Tai se voi olla myös, että joustavasti liikutaan toisesta toiseen ja näin suunnitellaan sitä etenemistä. Näyttösana tulee takaisin, ei ole enää ammattilaisen näyttöä tai tutkintotilaisuutta. Ja kolmikantaisuus muuttuu kaksikantaiseksi, eli työelämän edustaja ja opetuksen edustaja. Se ei sanota, että se on opettaja, vaan siinä sanottu aika ympäripyöreästi tällä hetkellä ainakin varmasti tarkentuu sitten niitä asioita myötä. Mutta ja sitten joustavuus yleensä, niin siihen pyritään lisääntymään. Joskus tänäkin päivänä minusta ollaan jo aika joustavia näissä koulutuksen järjestelyissä, että ei se nyt varmaan mitään kauheasti uutta. Ja sitten työpaikalla tapahtuva oppiminen lisääntyy, tämmöisen kommentin nähnyt, mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että työssäoppimisjaksot pitenee tai muuta toista, vaan se oppimisympäristö voi olla se työpaikka ja siellä voi ollakin jopa opettaja sitten kouluttamassa siellä työpaikalla. Tämmöisiä uusia juttuja. Eli tämän hankkeen aikana pyritään nyt sitten saamaan se materiaali niin kuin vastaamaan tätä reformia ja sitten totta kai siinä sitten ihan jakaa sitten muillekin se tietoa, mikäli se ei muilla sitten vielä siinä vaiheessa ole, niin sitä asiaa, että tämmöistä suunnitelmissa. Onko tähän kommentointia ja kysymyksiä tällä hetkellä? Timppi Neerum täältä Kuopiosta Savon koulutuskuntayhtymästä. Jotenkin ajattelen, että kun meitä on montako 200 koulutuksen järjestäjää ja jokainen väsää tätä materiaalia reformimuutoksista, niin tämä tuntuu jotenkin ihan, että lyhistyy kasaan, että miten paljon pannaan paukkuja joka puolella. Että jotenkin olisi toivonut, me on kyllä esitettykin tämä, en muista missä kaikissa yhteyksissä, että opetushallituksessa olisi jotenkin tuotettu tätä yhteistä materiaalia, jota olisi kaikki voinut hyödyntää. Tai nyt jotenkin ajattelin, että miten tämä saataisiin niinku yhteiseksi semmoiseksi, että ne olisi niinku julkisia ne materiaalit. Vielä paras olisi, että jos joku ottaisi kopin ja sit muut voisi sitä hyödyntää. Toinen asia, että meillä on ollut jo strategisena tavoitteena tälle vuodelle erikoisesti 2017 aloittaneet opiskelijat, että heillä kaikista 2017 syksyllä aloittaneilla opiskelijoilla niin puolet koulutuksesta on työpaikalla tapahtuvaa oppimista. Että Joo. Osassa on jo nyt saavutettu se tavoite. Minkä tyyppisesti se on ajateltu toteuttaa? Hyvin eri tavoilla. Meillä on just yli miljoonien hanke menossa työpaikalla tapahtuu hanke, joka on tuottanut erilaisia ja pilotoidaan erilaisia malleja. Hyvin eri tavoilla. Joo, hieno juttu. Kyllä, joo. Jotenkin niin kuin surullinen siitä, että me joudutaan kaikki tekemään tätä materiaalia. Me joudutaan rummuttamaan muutenkin tässä taloudellisissa säästöissä. Hirveästi joudutaan kaikki tätä tiedotusta tekemään, että voiko se olisi jotenkin keskitetty. Mä en tiedä, miten tämä viesti niin kuin menisi jonnekin perille, tai ainakin niin, että me itse jotenkin tsempattaisiin toinen toisiamme, että kun on jotakin tehty ja jotakin keksitty, niin se tulisi sitten toisten hyväksi. Joo, sepä se, että kun kaikki tekee eri hankkeissa niin samojakin asioita, niin se, että se leviäisi kaikille, niin sehän on aivan aika mahdotontakin, mutta jos olisi just joku OPH, joka sen hallinnollisesti tai niin tälleen tekisi, niin silloin se olisi kaikkien saatavilla, se olisi yhdestä muotista, kyllä.
Ja hankkeissa ei niinkään kaikki ole edes mukana tai että tähän liittyvää hanketta, vaan tämä on sitä työtä, jota meidän on kaikkien pakko tehdä, kun tulee tämä uusi laki. Totta. Joo. Joo, mä ainakin nyt alleviivaisin sun yhtä lausetta tuolla, eli kerrotaan työelämään vain tarvittava. Eli tämä on oikeastaan aika hyvä muistaa, että vaikka tämmöistä uutta termistöä ja järjestelmiä on täällä oppilaitosten sisällä ja meidän organisaatiot muuttuu ja siellä on paljon sellaista vielä niin kuin hahmottumatontakin, niin siitä ei tarvitse välttämättä kertoa sinne työelämään. Joo, se on hyvä viesti. Joo. Sekoittaa turhaa sitten ne muut asiat sitten sitä oleellista asiaa ehkä että jotenkin tuon itsellekin niin kuin tässä, ei se aina näin ole ollut, mutta itselle tullut mieleen, että miten sitä nyt turhaa ihan kaikkea kertoa, vaan se oleellinen ja tarvittava. Meillä oli tänään täällä uudelleen täällä, meillä oli tänään täällä Kuopiossa aamupäivällä näiden Kuopion kaupungissa toimivien tai tässä just ydinalueella toimivien 4 ammatillisen, me ollaan isoista 3 muuta pienempää. Tämmöinen oma verkostokokous, kun kokoonnutaan säännöllisesti ja jotenkin niin kuin mietittiin sitä, että miten niin kuin, nyt kun on julkisuudessa ollut paljon tätä lehtikirjoittelua Hesarissa ja meidän paikallisessa Savo-Sanomissa ainakin tästä, miten on tyhjiä päiviä opiskelijoille ja miten kamalaa se on, kun työssä oppimiseen siirtyy niin paljon, että miten tätä asennetta saisi jotenkin niin kuin tuotua. Se on koulutuksen järjestäjien tehtävä minusta. Totta kai se on työelämälläkin oma siivunsa, mutta meidän tehtävä jotenkin niin kuin ampua alas sitä, että tässä ei ole tarkoitus huonontaa asioita. Et nyt on lähtenyt jotenkin musta sellainen ihan kaikista TV-ohjelmistakin jo vyörymään se lumipallo, että ammatillinen koulutus sukeltaa. Joo. Mitä olisi ne keinot, miten me yhdessä niin ponnisteltaisiin tämän eteen, että tämä reformi on iso peikko, on, mutta siitä pitää löytää jotain hyvääkin, niin kuin sinäkin toit äsken esille, että mietittiin tänään aamulla, että pitääkö laittaa niin kuin paikalliseen lehteen tai johonkin mediaan jotakin viestiä. Ylä-Savon ammattiopisto oli ottanut jo hieman koppia ja mä en ole sitä juttua lukenut, mutta oli ollut tämän päivän Savon Sanomissa niin kuin joku sellainen juttu, jossa oli siitä, että lukujärjestyksessä on kyllä ajat ja niin kuin se, että 5x8 eli 40 tuntia viikossa on opiskelua, vaikka onkin itsenäistä. Aivan, joo. Mutta tämä jotenkin tämä positiivisuus, että on ihan hyvä kommentti, tuo vain tarvittava ja sitten, että millä sävyllä se kerrotaan. Joo, kyllä me ollaan ajateltu, että se mentäisi niin sanotusti posi edellä, niin kuin sanotaan, niin tässäkin asiassa. Niin. Joo, siellä mä vielä sanon anteeksi, mutta OPH-laatuverkoston sivulla, siellä Laadunhallinnon tukisivustolla on niitä viime maaliskuun, siis tämän vuoden maaliskuun. Meillä, kun oli se opetushallituksen laatuverkosto täällä Kuopiossa, niitä meidän työpaikalla tapahtuu hankkeen muutamia diaesityksiä ja se verkoston materiaali muutenkin on siellä luettavilla OPH:n sivuilla. Niin siellä tuli minusta hyvin niin kuin esille se, että nyt kun meillä on pilotoitu näitä erilaisia tapoja tehdä yhteistyötä työpaikalla tapahtuvan oppimisen pohjalta, niin yritykset on hirveän innokkaita ja positiivisia, kun niille vaan oikeasti antaa aikaa. Joo. Että kun me monesti ajatellaan, että ei niillä ole aikaa istua meikäs palaverissa, ei niillä ole aikaa siihen, ei tähän, ei tuohon. Mutta oikeasti sitten kun lähtee menemään silleen positiivisesti eellä, niin kyllä niillä on aikaa ja ne on kiinnostuneet ja ne on kiitollisia. Niin kuin äskenkin tuli tuossa asiantuntijaringissä niin kuin esille, että toinen oikeasti haluaa olla mukana. Ei tietysti ihan kaikki, mutta paljon. Kyllä. Nyt lopetin. No niin, hyvät tietoiskut sieltä Itä-Suomesta. Ihan hei, Raisiosta kommenttina, niin siellähän on OKM:stä, he on tehnyt ainakin semmoisen, mulla on tämmöinen opetuskulttuuriministeriö 04/2017, niin ammatillisen koulutuksen reformisanasto ja sitten termit julkaistaan kokonaisuudessa Oksa-sanastos ja sitten katsoo, että täsmentyykö joku termi eduskuntakäsittelyn aikana, että siellä on tästä uudesta lainsäädännöstä tosiaan nämä termit kerätty ja mä vähän
siinä omassa alustuksessani ekaksi sivusin sitä, niin me ollaan samaa mieltä just, että niin kuin tärkeä asiat tiedotettu ja siinä on termi se niin kuin oikea-aikaisuus, että ei me olla kauheasti tässä nyt työelämällä eikä opiskelijoilla. Nyt katsotaan ja lisätään sitä tiedottamista, sen vaikuttavuutta. Just toi on hyvä toi positiivisuuden kautta ja meillä on myös Varsinais-Suomessa tehdään siinä laakerihankkeessa tehdään tämmöistä yhteistiedottamista työpaikoille. Just, joo. Se voi olla, että nyt kun nämä yhdet vaalit tässä oli ohi, että nyt tämmöinen niin kuin negatiivinen koulutuspolitiikka hiukan antaisi tilaa sitten vähän tämmöiselle positiivisemmalle lähestymiselle, että ennen kuin sitten taas tulee seuraavat vaalit, niin kääntyy nämä negatiiviset asiat aina silloin pinnalle. No niin, eli sama teema jatkuu, mutta nyt siirrytään sitten sinne Kankaanpään opistoon, eli onko Timo linjoilla? Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Timo Hirvinen Kankaanpään opistosta ja mennään tässä vähän tähän työpaikalla tapahtuvaan oppimiseen ja siihen, että mitä sen edistämiseksi voitaisiin niin kuin oppilaitoksen näkökulmasta tehdä. Eli lähdetään siitä laadun ja vaikuttavuuden kannalta arvioimaan näitä erilaisia toimintaprosesseja, missä on nämä työssäoppimisjärjestelyt ja opiskelijatyöpaikkaohjaajan perehdytys ja ohjaus ja opiskelijan ohjaus sekä opettajalta että työpaikkaohjaajalta. Ja tavoitteena on tietenkin kehittyvä ammattitaito, opiskelijan työllistyminen tai mahdollisesti jatko-opintoihin pääsy. Eli näitä samoja reformin tavoitteita tässä kanssa pohditaan. Ja tässä on tietenkin, että nämä nuoret ohjataan omatoimiseksi ja hakemaan itse näitä työssäoppimispaikkoja. Se aika hyvin sujuukin jo ja osalla aikuisiakin kyllä kieltämättä on vähän rima korkealla lähteä tekemään työssäoppimisjaksoja ja näitä tutkinnon tilaisuuksia sinne. Ja työssäoppimisen ja ne työsuorituksen arviointi on aina ehdottomasti tehtävä yhteistyössä opettajan ja työpaikkaohjaajan kanssa ja siinäkin voidaan käyttää erilaisia web-pohjaisia muita välineitä sitten, jos ei aina paikan päälle pääse etäisyyksien vuoksi. Ja opiskelijan kanssa toteutetaan tämmöisiä työlähtöisiä hankkeita ja projekteja, jotka on tavallaan niin kuin tulee tilauksesta työelämästä ja ne edistää myös sitä nivelvaihetta, kun siirrytään työelämään. Ja totta kai oppimisympäristöjä ja työelämäyhteistyötä kehitetään ja nämä työelämäyhteydet rakentuu mahdollisimman pitkälle jo siinä opintojen aikana. Ja työssäoppimisen ohjauksen ja opettajan pedagogisen työn uudelleen organisointi, se on osa mikä on tässä tulossa ja myös tämä ohjauksen resurssoinnin vaikuttavuuden tehokkaampi käyttö. Eli nyt ollaan mietitty tämmöistä, että työssäoppimisjaksolle kiinnitetään lukkariin tietyt ajanjaksot, koska opettaja on verkossa, onko sitten Big Blue Pattoni tai onko se Skype Business-versio vai mikä se on, mutta kumminkin niin kiinnitetään ne valmiiksi jo ja opiskelija tietää, että silloin on ohjausta saatavilla, jos ei ole vielä ehtinyt opettaja käymään työpaikkakäynnillä. Ja samoin mobiiliohjauksen käyttöä tässä työssäoppimisen ohjauksessa ja myös näissä näyttöjen ohjauksissa sitten. Työnhakuun ja valmennukseen on mietitty erillistä koulutuspakettia, missä kehitetään viestintä- ja vuorovaikutustaitoja, oman osaamisen markkinointia, haastattelukysymyksiä pohditaan, valmistaudutaan niihin, erilaisia somekanavia, miten niitä voidaan hyödyntää ja sitten tehdään niitä hakemuksia ja myös sitten tässä on ollut tämmöinen suunnitteilla, että rakennetaan näillä työssäoppimisjaksoilta tämmöinen ammatillisen portfolion kehittyminen ja miten se oma osaaminen on kehittynyt työssäoppimisjakson aikana ja tällä voidaan todentaa hankittua osaamista työnantajalle ja se samoin parantaa tätä opiskelijan itsearviointia ja pyritään myös sen työllisyyden parantamiseen. Erilaisiin rekrytoritapahtumiin
on suunnitteilla osallistua ja järjestää, ja sitten myös hyvissä ajoin näihin erilaisiin TE-toimiston palveluihin tutustumista on meillä on tosi hyviä palveluita siellä on tarjolla, ja niin kaikki niihin tutustuminen ennalta sitten. Niin. Sitten tuossa, jos Liisa vaihtaa slaidia, niin siinä on tämänhetkinen aliprosessi, mikä on tästä työssäoppimisesta, ja nyt niin kuin tuossa Olli viittasi tähän HOSiin, eli tähän henkilökohtaisen osaamisen kehittämissuunnitelmaan, niin se on niin kuin nyt mietinnässä, että kuinka niistä tehdään niin kuin ne omat prosessit, eli aikaisemmin hankkittu osaaminen tunnistaminen, tuettu tarvekartoitus, eli osaamisalojen valinta ja muut nämä suunnitelmat ja dokumentoinnit, ja sitten oli seuraavana osaamisen hankkiminen, ja siellä olisi tämä vastuu työpaikalla tapahtuvasta oppimisesta, ja seuraavaksi osaamisen osoittaminen, edelleen työpaikalla tapahtuvaa, ja sitten tämä viimeinen vaihe, eli sitten kaikki kirjaukset, Wilmaan dokumentoinnit ja muut kaikki sitten olisi ajan tasalla. Ja tähän opettajan pedagogisen muutokseen on niin kuin mietitty, että tulee tämä opetus, ohjaus ja arviointi. Eli siellähän tämä pedagogin ohjaus voi olla lähiopetusta, virtuaalista, ryhmämuotoista, pienryhmää, yksilöohjausta, työvaltainen ohjaus, muut tämän tyyppiset. Ja työelämäyhteistyö tulee yhtenä joka toki nytkin on jo, mutta edelleen tiivistetään sitä. Ja sitten tulee oppimisen tuki, yhteistyö huoltajan kanssa, erityinen tuki, moniammatilliset ryhmät ja tämän tyyppiset asiat. Ja sitten yhteisöllisyys, eli meillä on tämmöinen pariopettajuus, eri työryhmät, yhteisöllinen työ, koulutus, oppilaskunta ja muu tämän tyyppinen. Ja sitten pedagoginen kehittäminen, hankkeet, organisaation kehittäminen ja niin päin pois. Eli tulee aika paljon varmaan muuttumaan tämä työssäoppimisen nykyinen prosessikuvaus tästä näin. Niin. Tässä tällainen tiivistettynä näitä käytettävissä olevia menetelmiä. Niin. Olisiko tähän tullut mitään kysymyksiä? Niin. Joo, Vuorisin Olli tuosta ja ihan niin kuin samaa mieltä noista asioista. En mä tiedä, onko kysymystä, mutta se mikä edelläkin, että paljon työtä tehtävänä. Joo, mielenkiinnolla odotellaan sitten, että mihin nämä prosessit kaikki, eihän ne koskaan ole valmiita, että aina jotain kohtaa kehitetään ja sitten huomataan, että joku toinen kohta on vielä kehittämättä, että tämä on jatkuva prosessi. Ja Tinttinen Rum täältä, että se mistä eilen yhdessä meidän pedagogisessa katselmuksessakin keskusteltiin, että yhä enempi se muuttuu siihen, että me ei voi tehdä niinku semmoisia lukuvuosisuunnitelmia, että tuossa ja tuossa työssä oppiminen tai työpaikalla tapahtuva oppiminen, kun tulee nämä omat polut ja henkilökohtaistaminen niin voimakkaasti lisääntyy, että pitäisi voida just sen oppimis- ja osaamistarpeen mukaan aika niin kuin lyhyelläkin joustolla siirtyä sinne työpaikalle. No joo, kiitoksia Timo, ja siirrytään tästä siihen viimeiseen teemaan, ja tuossa nyt vähän oikeastaan tuolta aasinsiltana joustavat uudet toimintamallit, niin meillä täältä Vinnovasta Sarasojan Liisa tässä on ollut koko ajan vähän niin kuin juontajana äänessä, niin esittelen tämän X plus Y-mallin.
Ja tässä hankkeessa oikeastaan vähän voisi tätä katsella niin kuin laadunhallinnan näkökulmasta, että meillä on nyt menossa tämmöinen pieni verkostohanke, jossa kokeillaan tätä X+Y-mallia, eli tähän on nyt kuvattu tämä keissi tai tilanne nimenomaan nuorten perustutkintoa suorittavan opiskelijan joustavana polkuna, eli yleisimmin tilanne on sellainen, että tuossa toisen vuoden keväällä heillä on tämmöinen normaali työssäoppimisjakso, mahdollisesti 4 kuukauden tai 2 kuukauden pätkä, ja sen aikana herää sekä sen oppilaan puolesta tai sitten myöskin työnantajan puolesta kiinnostus tähän opiskelijaan, ehkä silmällä pitää sitä, että voisi jopa rekrytoida hänet töihin siellä sitten valmistumisen jälkeen, niin räätälöidään sitten opiskelijalle oppisopimusjakso tämän normaali työssäoppimisjakson perään. Ja nythän tässä on ollut tämä minimiaika 4 kuukautta, joka on nyt sitten edelleenkin tämän vuoden aikana, mutta että tämä tiettävästi siitä sitten poistuu tämä alaraja, eli näitä oppisopimuksia voisi niin kuin integroida useampiakin sinne tämän koko tutkinnon suorittamisen väleihin. Ja aikaisemmin ehkä puhuttiin tästä 2+1-mallista, mutta meillä ainakin niin kun kokemus on osoittanut, että on helpompi saada tuommoinen 4 tai 8 kuukauden pätkä sinne, kun että se koko vuosi. Että yrityksillä on hiukan arkuutta niin kun luvata koko vuodeksi sitä oppisopimusta. Et yleensä se on lähtenyt niin, että on luvattu ensin se 4 kuukautta ja sitten katsottu, miten se menee ja sitten ehkä jatkettu sitä sitten vielä pitemmäksi. Ja tosiaan nyt mahdollisesti opiskelija sitten palaa takaisin oppilaitokseen, suorittaa tutkinnon loppuun tai sitten suorittaa koko tutkinnon loppuun siellä oppisopimuksessa. Ja me on tämän työpaikalla tapahtuvan oppimisen paremman hallittavuuden ja suunnittelun avuksi kehitelty tämmöistä oppimismatriisia. Eli tämä olisi tämmöinen tutkinnon osakohtainen työkalu, jolla opettaja, opiskelija ja myöskin sitten tämä työpaikkaohjaaja pystyy paremmin seuraamaan siellä työpaikalla tapahtuvan oppisopimusjakson toteutumista ja niitä ehkä suunnittelemaan niitä työtehtäviä, joiden perusteella sitten tämä opiskelija saa sen tutkinnon osan suoritettua. Eli tästä on tarkoituksella pyritty tekemään hyvin tämmöinen selkeä ja simppeli, eli tätä voisi verrata nyt siihen henkilökohtaistamissuunnitelmaan, joka normaalisti on käytössä oppisopimuksessa, mutta tämä idea on se, että tehdään yksi A4 ja kuvataan tähän nämä tutkinnon ammattitaitovaatimukset ja sitten ne työtehtävät ositellaan sitten näiden vaatimusten mukaisesti tähän perään ja sitten tähän erittäin tärkeä sarake, eli miten opinnollistetaan ja minkälaisilla oppimistehtävillä tuetaan tätä oppisopimusjaksolla tapahtuvaa oppimista. Eli täällä voi olla sitten tarkkoja tehtäviä, eli jos on käytössä joku verkkoalusta tai joku muu tämmöinen blogi, niin määritellään tähän tämä niin kuin tietopuolinen osuus, jolla sitten ikään kuin varmistetaan, että se opiskelija on todella oppinut näitä asioita, että se ei ole vaan niin kuin tehnyt niitä töitä, vaan että
myöskin niin kuin oppinut ja ymmärtänyt. Ja sitten tämä viimeinen sarake taas sisältää sellaiset opintojen osat, jotka opiskelija tulee suorittamaan esimerkiksi siellä koululla, eli mahdollisesti sellaisia laitteita, tai joita ei voi suorittaa siellä kyseisellä työpaikalla, niin ne suoritetaan sitten oppilaitoksessa. Ja tosiaan meillä on nyt tämmöinen pilottihanke tässä OKM:n rahoittama hanke, jossa meillä on nyt tämäkin työkalu kokeilussa ja muutamia opiskelijoita nyt sitten tällä mallilla suorittaa näitä tutkintoja ja seurataan sitten, että palveleeko tämä nyt sitä tarkoitusta. Ja tästä mallista voisi vielä myöskin nostaa esiin ton idean, että hyödynnetään nimenomaan nyt sitä kesäaikaa, eli tämä motivoi opiskelijoita hankkiutumaan sinne oppisopimukseen, että he hyödyntää paremmin esimerkiksi sen 2. ja 3. vuoden välisen kesäajan ja kenties valmistuu sitten aikaisemmin kuin tällä perinteisellä opetussuunnitelmamallilla. Itse asiassa tämä on ollut nyt aika suosittu malli nimenomaan, että sen sijaan, että mentäisiin vain kesätöihin sinne yritykseen, niin rakennetaan siitä tämmöinen opinnollinen kokonaisuus ja laaditaan se oppisopimus. Ja sitten yksi tämmöinen kehitettävä asia, mikä nyt täällä Vinnovassa varsinkin on meillä edessä, eli tässä on ollut muidenkin näitä IMSS-kaavioita näkyvillä, niin me huomataan nyt varsinkin tässä X+Y-mallissa, niin että meillä on organisaation sisäistä keventämistarvetta tai sanotaan nyt niin kuin yksinkertaistamistarvetta, että meillä on 2 erilaista järjestelmää, on Sopimusproota ja EduERPiä, eli tämä on turhan monimutkainen varsinkin silloin, kun se oppilas jo ikään kuin on opiskelijana meidän organisaatiossa ja sinne tulee vaan väliin tämmöinen oppisopimusjakso, niin tämä on turhan raskas sitten tämä niin kuin sisäinen hallinto. Ja nimenomaan sitten rahoituksen sanotaan nyt, että sisäiset hankintasopimukset ja sisäinen laskutus ja tämmöiset asiat on sellaisia, jotka kannattaa nyt ehkä sitten tässä tilanteessa miettiä ihan uudella tavalla. Mutta että nyt me on niinku kuvattu tämä tämänhetkinen prosessi ja sitten nostettu täältä esiin semmoisia, mitä pitäisi kehittää ja nyt sitten varmaan tämänkin vuoden aikana löytyy jotain kevennyksiä tähän prosessiin. Eli ne on tällaisia haasteita, saman kuin sitten kirjaukset opintosuorituksista. Ja oikeastaan tässä oli nyt tämä Vinnovan case ja varsinkin toi työkalu nyt sitten liittyen tuohon oppimismatriisiin, niin se on ihan niin kuin vapaasti, ei ole copyrightia, eli jos se nyt osoittautuu ihan hyväksi, niin tämän tyylistä mallia voidaan sitten markkinoida ympäri Suomen maata. Okei, olisiko tähän X+Y-malliin nyt yleisöllä mitään kysymyksiä tai kommentteja? Niin, lähinnä jo Olli Vuorinen Raisiosta, niin kommentoisin ja on samaa mieltä, että tuohon suuntaan se juuri pitää mennä silloin, että kun ajatellaan vaikka, että meidän opiskelijat tekee vaikka kesätöitä, niin sitä käytettäisiin
ja niin kuin opinnollistettaisiin tai missä tahansa, että on he sitten, me ollaan tehty niiden valohankkeiden kanssa, työpajojen kanssa tätä, että sieltä tulisi tutkinnon suorittajia. Esimerkiksi tässä viittaan sitten uuteen lainsäädäntöön, siellä on pykälä 55, ja siellä tulee esimerkiksi sen pykälän loppuosa, tulee ihan semmoinen, että koulutuksen järjestäjän tulee tarjota mahdollisuus suorittaa tutkinto tai tutkinnon osa myös ilman tutkintokoulutuksen osallistumista, eli mikä oli valmistava koulutus on tutkintokoulutus, sekä yhteistyöstä sellaisten toimijoiden kanssa, jotka tarjoavat osaamisen kehittämispalveluita liiketaloudellisen perustein. Eli meillä tulee niin selkeästi tuo jako, että kaikki tavat, millä ihminen, meidän opiskelija voi suorittaa sitä, voi hankkia osaamista, niin ne tavalla olisi mahdollista. On se X+Y-malli ja näitä, mitä edelläkin tuli, että joustavasti tehdään oppisopimuksella tai koulutussopimuksella. Ja sitten myös, vaikka he menisivät millä tavalla muualle hankkimaan siitä osaamista, niin tarjota mahdollisuus tämä. Tai sitten voi olla, että joku kaupallisesti hoitaa niitä tutkinnoisia, silloinkin se olisi meidän tehtävä tarjota ne asiat. Että kyllä mun mielestä niin juuri tähän suuntaan mennään, mihin olette viemässä tätä, että oli kiva kuulla tästä. Joo, eli tosiaan ehkä sitten niin kuin myöskin opiskelijat alkaa itse aktivoitua, kun he huomaa, että mitä mahdollisuuksia voisi ollakin, niin että me ei ehkä kaikkia nyt itse organisaatiot tässä vaiheessa edes keksikään, että mitä ne mallit voi olla. Okei, no niin, eli nyt me on käyty tämä meidän webinaariteemat läpi ja pientä keskusteluakin on herännyt ja semmoista niin kuin ehkä kannustusta siihen, että nähtäisiin nämä asiat positiivisesti ja vietäisiin semmoista positiivista viestiä sitten näihin sidosryhmiin, eli että se reformi ei ole mikään kirosana, vaan että se on niin kuin mahdollista. Ja nyt siellä teidän kutsussa, jonka kautta te olette tullutkin tänne webinaariin, niin siellä on linkki, josta pääsette antamaan palautteen ja toivottavasti nyt tosiaan kommentoitte sinne jotakin, että meidän hankkeen tämä webinaarisarja jatkuu, eli meillä on syksyllä 2 muuta webinaaria ja voisi nämä aiheet nyt kertoo tässä yhteydessä, eli siellä on työhyvinvointi ja laadunhallinnan näkökulmasta ja sitten on sidosryhmien osallistaminen organisaatioiden toiminnan suunnitteluun ja myöskin niin kuin laadunhallinnan näkökulmasta. Että nämä on tulossa syyskuussa ja lokakuussa, mutta että niistä varmaan sitten saatte tietoa tämän hankeverkoston toimijoilta. Mutta kiitoksia kaikille osallistujille ja mukavaa ja kiireistä toukokuuta.